Morjesta, se on Suurleuka tässä ja sikaritestin aika, mennäänkin Kuubaan ja tällä kertaa sikaritesti, se on ehkä vähän jopa yllättäen Partakas D4 helmikuulta 18 ja sehän on hienonäköisessä paketissa. Täys avaamaton, tämä on se avattu, mutta täysi rasia Partakasin D4 on aina kutkuttava asia ja siellähän niitä on nyt jo tämän huoneen valta aika viehkeä havainnoksen tuoksu ja ei kai siinä muuta kuin joku sopiva yksilö täältä otetaan. Tolleenhan ne lähtee. Siinä on nyt ensimmäinen ja se tuntuu hyvältä. Näyttää hyvältä, joten se täytyy polttaa. Onhan tää itsin hyvän näköinen pölli kyllä. En muista, onko nyt ihan äkkiseltään polttanut näin tuoreita kuubalaisia sikareita, siis Partakasia. Mutta on se piruviikko hyvän tuoksunen. Ja nyt onkin tämän testin aihe se, että minä olen testannut, olikohan se 2013 edellinen laatikko, niin niitä on testannut parikin kappaletta tuossa ja hyväksi olen havainnut. Niin katsotaanko Partakasi D4 parasta myös tuoreena. Tai no, tämä on nyt sen vähän reilun vuoden ikäinen. Joku sanoi, että vuosi on vähin aika, mitä kuubalaisia pitää jättää. Jotkut sanoi, että ne on tuoreena parhaita. Jotkut sanoo sitä ja tätä. Minä aion kokeilla ennen kuin pääsee sanomaan. Tietysti kaikki on varmaan kokeillut, mutta ei se mitään. Tässä on veto hyvä. Kylmä maku on jotenkin vähän erilainen kuin yleensä. Siinä on perikuubalaista partakasaromia läsnä heti, mutta se on poikkeuksellisen imelä. Kun taas tuoksu on hyvin pehmeä. Eihän siinä sit muu auta kuin sytytellä se, niin päästään ottaa selvää, että mikä se on sikareita. Hyvä savun haju tulee. Ja siis tämä kuubalaisen sikarin tuoksu on miellyttävä silloin, kun se on myös tulessa. Aika kiva maku. Tämä heti alkuun vähän terävä. Siinä on jotain särmää. Mutta mikä parasta, mikä tärkeintä. Sen tunnistaa heti Partakasiksi. Alkumaku on kyllä poikkeuksellisen tymäkkä ja vahva, mutta ei sellainen, miten sanoisi, pehmeän pippurinen, niin kuin se perinteinen Partakasaromi on. Sitä on tässä kyllä, mutta se on joku. Ehkä jopa voisiko olla tähän tuoreuteen liittyvä vivahde. Ei kuitenkaan huono. Ja joka tapauksessa juomahan on aina paikallaan, ja kuten äsken jo vilahtikin, niin tämmönen tuote. Taitilan virvoitusjuomatehtaan ja Kyrö Distillerin Longyro Karpalo Rosmarini. Ja vaikka en karpalosta tykkääkään, niin tää on maukas tuote kyllä. Mukavan kylmä. On se jees ja mitäs tää sitten tuntuu tässä kohtaa? Yllättäen nenän kautta puhallettaessa taas pippurit nostaa oikeasti kunnolla päätänsä, mutta muuten kyllä on aika kirpsakka. Kyllä se varmasti paranee siitä, ei muuta kuin jos ei tää yksilö nyt ja tässä, niin ainakin koko boksin muut yksilöt ajan kanssa, mutta ei tää missään nimessä huono ole. Ei missään tapauksessa, mutta jotenkin on sellainen pieni särmä löytyy, mutta katsellaan kunhan se etenee, niin vaikka tuossa puolivälin paikkeilla. Jaha, täällä on vähän pilvisempi päivä tänään, mutta ei se mitään. Partakasi D4 on puolivälissä jopa ehkä vähän yli ja kyllä se on se kelpo pölli. Ehkä tuo nuori ikä tai voiko olla jotain yksilöllisiäkin ominaisuuksia, niin kyllä se ehkä maistuu tässä. Kyllä tämä maistuu tuoreelta, mutta se ei ole huono. Se paranee vaan kypsyessä ja se on parempi sitten joskus, mutta ei missään nimessä huono. Se mistä me tykkään tässä eniten, niin tämä on selkeä partakasmaku. Tässä on just se ronski partakaspippuri. Se tekee kutvanaa, se maistuu kielen päällä, se tuntuu hyvälle. Se on jees. Nyt jo voisi sanoa, että jos ei tähän huonompaan suuntaan mene, niin puhutaan jo helposti 8,5 sikarista, mutta katsotaan mikä on lopputulos. Ai että mitkä savut, ai että mitkä maku.
Partakas D4. Tuore yksilö, mutta hemmetin hyvä. Se on vähän jo poksahtanut, kuten näkyy. Se on epämääräisen näköinen ja aivan vinoa palannut. Paljon enempää ei pystyisi vinoon menemään. Mutta se toimii edelleen ja on hyvän makunen. Yhden kerran on antanut vähän lisätulta sille. Ehkä tämä tekninen toiminta ansaitsee pienen lyhyen miinuksen. Mutta koska se palaa kuitenkin eikä ole tervaa, niin se on tosi hyvä. Hyvän makunen. Kyllä se kaiken kaikkiaan se tuoreus oli läsnä. Mutta ei ehkä sittenkään niin paljon kuin alun perin oottelin. Hyvän makunen yksilö oli tämä. Partakas pippuri oli tarjolla reilusti. Ei huonoja makuja. Melkein voisi sanoa, että se loppuu vähän kesken. Tosin sitten partakas lusitaan ja vähän eri makumaailma, mutta se ei lopu kesken. Kyllä D-sarjalaiset on hyviä. Honnehit on hyviä. Just tuntuu silleen, että D-nelkku on vähän liian pitkä. Vähemmän aikaa. Tosin ei pitäisi olla rajoitettu aika kuin sikaroi, mutta sitten otetaan vitonen. Jos sekin on liian iso, niin kutonen. Se on vielä pienempi. Menee vähän epäloogisessa järjestyksessä. Kutonen on lyhkäisin D-sarjalainen. Mutta makupuolelta niin erityistä plussaa siitä selkeästä, rehdistä, partakas, pippurista ja aromista. Miinuksia ei mene tässä tapauksessa muuta kuin ehkä ihan äärimmäisen lyhyt miinus nuoruuden piikki, joka ei todellakaan haittaa, se kuuluu asiaan. Ja pieni tosiaan tästä poksahtelusta, halkeamisesta ja tällaisesta rötvääntymisestä. Pisteet on tällä kertaa 8,90, aivan hemmetin hyvä. Kyllä partakasiin voi oikeasti luottaa ja onneksi näitä on vielä 24 siinä rasiassa jäljellä. Ja edellisen saapumiserän partakas D4 on vielä jäljellä, onkaan niitä nyt 7 vai 6, niin kyllä näillä pärjää. On se hyvä sikari. Hei, kiitos, että katselit tämän sikaritestivideon. Se on nyt päättynyt. Morjens.